kolme siinä. Max Löfgren, sateenvarjo siinä, pidetään vähän varjossa kavereen. Numero 246 siinä myös, Miska Leutonen kuvissa, Tasan autotalon sponssaama numero 297, Noel Soininen siellä, saatiin hänetkin kivasti kuviin. Ja numero 213, Niky Lehtinen näkyy tässä rentoutuneena, oiko uudet renkaat siinä alla. Ja numero 212, Onni Kumpula siellä valmiina näyttää. Näin näyttää ykköspaikkaa, sinne mennään suoraan eteenpäin. Ja Ossi Kumpula siellä vieressä on sitä samaa mieltä kuin Onnikin siihen, että ei muuta kuin etiäpäin. Ja Leo Laitisen bontonit näkyvät vielä siellä kameraan. Kaikki alkaa olla jälleen valmista. Minien alkuerää numero 2 yläkerrasta. Tsemppiä vaan teille kaikille, ei muuta kuin show pysty. No nyt tuli vähän korvanappiin tietoa täältä, näin siellä oli Onni Kumpulalla ongelmia, ilmeisesti varmapia aikaa ja jäi ajamatta, kun oli ilmeisesti sähköviä takia, oli ongelmia ja sitten oli jäänyt vielä ilmeisesti vähän ryyppyä päälle tuossa erässä. Siinä on tuossa klassinen mechanic mistake by daddy. Se on juuri näin ja sitten, sitten kun katsotaan siinä niin, että nyt on kuulemma opeteltu, että mitä junnukin saa sen ryypyn pois sieltä, niin tota näin, mutta näin se homma toimii. Onneksi iskälle jäänyt ryyppy päälle eilen illalla, joo, se olisi ollut paha. Mutta näin menee. Nämä ollaan oppimassa, tekemässä töitä ja Kumpula Familyllekin terkkuja sinne vaan. Hyvin tuli muuten info. Saa muuten laittaa, jos on jotain tälleen kuulee siellä, niin saa laittaa Veerolle tai mulle WhatsAppilla info, kun me ei tiedetä välttämättä toi Laitisenkin tilanne. Olisi ollut kiva tietää, että mitä siellä, miksi oltiin viimeisenä. Niin, mikä oli Leo Laitisella aikaa jossa, että ei tullut tietoa. Niin. Ja positiivisia infoja sinne voi laittaa, jos haluaa joku laittaa. Täältä voidaan vähän uudella ja silloin täällä. Oi mitään, nyt katsotaan minit, ovat valmiina. Kakkos erä. Vetteranta aivan fiiliksissä siinä paalupaikalla valmiina tekemään jälleen, ottamaan tästä niin sanotusti omat pois. Kaikki lähteekö ensimmäisenä vedolla? Ja kyllä lähtee! Vetteranta voitti ensimmäisen lähdön. Justus Lauhaluoma teki hienoa sitä. Ohituskavalkadun nyttenee sitten ensimmäiseen mutkiin. Siellä pyöri. Onko Lauhaluoma juuri? Lauhaluoma pyörähtää Juho Niemisen kanssa. Ketäs meillä tulee sieltä? Vielä sieltä nurkan takaa tuli kaksi autoa. Nyt en nähnyt, ketä he oli. Nyt jäi todella pahasti sinne porukkaa. Vetteranta ei sinne nyt ainakaan jäänyt. Hän otti kärkipaikan itselleen. Katsotaan, onko siellä nyt Laitinen vai ketä siellä on. Katsotaan, saadaan taulukunta. Kahila ja Yläkojola on varmaan ne, ketä jäi kans tuonne ensimmäiseen mutkaan. Vähän pyörähtelivät siellä. No niin, tuota ajamaan kilpaa. Siellä on tilannetta nyt sitten oikein kunnolla. Vetteranta Lennimäki sen johdolla mennään. Oskar Ojala, Ted Swan noussut siellä. Topias Taivalmäki noussut viidenneksi ilmeisesti 8 sijaan. Ja Max Löfgren myös 6 joukkoon. On huimia nousijoita siellä. Katsotaan, kun taulu saadaan kuntoon. Leo Sandbergkin tekee hienoa nousua. Noussut siellä 7. Eli tällaisia nousijoita tähän alkuun. Nyt katsotaan, lähteekö Lennimäkinen haastamaan Vetterantaa tähän ensimmäiseen mutkiin. Ei lähde vielä. Katsotaan nyt sitten. Kumpulakin on noussut siellä. Leo Laitinen noussut 4 sijaan jo ensimmäisellä kierroksella. Tekee nousua. Noel Soininen 5 sijaa, Leo Sandberg 3 sijaa. Erittäin hyviä nousijoita siellä. Vetteranta taistelee kärjessä tällä hetkellä. Lenni Mäkinen on sitä mieltä, että nyt vauhti riittää siellä. Katsotaan, tekeekö hyökkäyksen suoran päässä. No, Mäkisen kannattaisi melkein, Vetterantalo on niin nopea, että Mäkisen kannattaisi melkein heti yrittää nyt sitä ohitusta, kun semmoinen paikka tässä tulee. Katsotaan, ottaako täältä selostamosta vaariin. Lenni Mäkinen tästä veteraana perään. Tuohon kolmosmutkaan pystyisi tekemään syöksyn, jossa on hyvän rytmin. Näin, että tuleeko se syöksy sieltä? Ei tule. Ei ollut tarpeeksi lähellä.
kokee lakseen edes. Vetteranta hiipii eteenpäin. Ja itse asiassa Lenni Mäkinen tekee tässä itselleen ihan hyvää mahdollisuutta loistaa. Siellä meinaan takana Oskar Ojala, Ted Svaani jää koko ajan. Svaanin takana on sitten aikamoinen rivistö. Siellä tulee Löfgreni, Topias Taivalmäki ja kumppanit taistelevat tuolla noin. Katsotaan, missä järjestyksessä sieltä nyt tullaan. Löfgrenin johdolla Taivalmäki, Häkkinen, Ristiniemi, Sandberg, Leutonen ja 10 sijaan noussut Leo Laitinen 11 jo tällä hetkellä. Joo, Laitisella on taas hyvä vauhti ja nyt on pakko tehdäkin niitä ohituksia, jos mennään tuonne finaalisarasta lähtöpaikkaa yhtään paremmaksi. Nyt katsotaan, heittääkö minkälaisen sopan tähän Lenni Mäkinen. Nyt olisi mahdollisuus syöksä, mutta ei, antaa veteraana vielä. Ajattelin, että vedetään tässä kimpassa vähän kavereita karkuun ja otetaan hyviä lähtöpaikkoja sitten finaaliin. Mutta tuolla keskipakassa siellä tapahtuu. Laitinen nousee, Sandberg ohi siellä niin tällä hetkellä ja kaverit seuraavat ilman muuta koko ajan. Nyt Laitisen epäonneksi vähän toi kärki nelikko on niin tästä päässyt karkuun, että aika pitkä matka on tuonne neljännelle siellä Ted Svaaniin. On, ja Svaani ajaa hienosti tällä hetkellä. Siinä nyt lähtee haastamaan, kun jo Oskar Ojalaa. Ojala joutuu vähän siinä puolustamaan jo Svaania, ja katsotaan, minkälainen hyökkäys, tuleeko tällä kierroksella Mäkinen. Yrittääkö Oskar Ojala ajaa tuota kärkeä kiinni Svaanin kanssa. Ja, no nyt tulee sitten yritys tuossa Max Löfgrenin Häkkisen osastolla, mutta Löfgren vetää vielä luukun kiinni ja Häkkinen myös, Urho Ristiniemi siellä. Taivalmäki, Laitinenkin on siellä samassa hommassa. Tilanteet vaihtuu tuossa keskipakassa, tapahtuu koko ajan siellä nuorukaiset minikuljettajat vääntää. Vetteranta vie kärkiosasta ja kohta on 4 autoa sitten aivan kasassa kärjessä ja sitten tuo seuraava pakka tulee sieltä. Siellä on Max Löfgreni, numero 233, joutuu katsomaan taakse ja lähteekö Häkkinen sinne haastamaan Löfgreniä jo tästä seuraavasta paikasta. Nyt siellä mennään rinta rinnan, katsotaan miten sieltä tullaan, mahtuuko kaikki autot sieltä vielä, kyllä mahtuu. Vielä mahtuu, mutta mahtuuko kohta? Melkoinen sutina on nyt tässä tota ryhmässä, ketä siinä on? Siinä on... No siellä on Löfgren, Häkkinen, Laitinen, Taivalmäki, Ristiniemi, Sandberg, Leutonen, Soininen, melkein koko muu porukka. Koko porukka. Sieltä voi tulla kuka tahansa tästä porukasta. Vähän tulee niin sanotusti kasvaa. Tuolla nyt siellä mennään jo nurmikon puolelle tuossa keskipakan suunnalla ja nyt alkaa tapahtumaan siellä osalla, mutta katsokaa, niin tapahtuu kärjessäkin. Nyt lähdetään ratkomaan tätä kilpailua. Numero 242 Oskar Ojala on sitä mieltä, että pitäisikö kokeilla vähän ottaa kolmos paikkaa tuossa itselleen ja lähteä rakentamaan itselleen vähän parempaa tulevaisuutta finaalia ajatellen, mutta ei vielä ainakaan. Mäkinen tietää tilanteen, ajettu veteraanin kanssa hienosti tässä näin. Nyt on sitten nelospakka täysin tuo kärjessä yhdessä ja nyt tulee kovaa vääntöä myös siellä keskellä. Joo, tää on huima tää jono nyt tässä näin. Nyt sitä erottautuu tommonen kolmen auton ryhmä, missä on Laitinen ja Ristiniemi ja Löfgren ja ketäs meillä ajatellaan, että ihan yksinään tuossa Löfgrenin edellä. Aaro Häkkisellä on tommonen ihan oma paikka tuossa. Sitä loppujono tulee täältä niinku. Mutta katsos Veera tätä tilannetta, tämä nelikko tässä kärjessä, niin nyt ei enää malteta. Nyt siinä on 3 autojono, kaikki työtää toisilleen vauhtia siellä niin ja katselee, että missä muut on. Mutta nyt alkaa sitten tapahtumaan. Katsotaan, Des Vaani vielä siellä neljäntenä vaanii tätä hommaa. Mäkinen menee sinne kärkeen, Lenni Mäkinen tekee liikkeen, Vetteranta jätetään kakkoseksi, Stets vaan yrittää myös nousta siinä, ja no niin, Mäkinen on hiipinyt koko tämän erän, ja on sitä mieltä, että otetaan kärkipaikka nimiin, ja ottaa hyvän ulostulon tuossa doseeratusta vasemmasta tuon sillan alle, ja nyt on Vetteranta antaa sillan alle vähän vauhtia Mäkiselle, ja katsotaan, miten Mäkisellä TDK kestää, eli yläkerta, se kestää hienosti, vedetään tästä näin. Tets vaan tekee pienen virheen siellä ja jää kavereista muutaman auton mitä, mutta Mäkinen otti tästä paikan itselleen, kun aika on 20 sekuntia, eli pari kierrosta Veera maali. Pari kierrosta meillä on tässä ja Tets vaanin pitäisi nyt keskittyä tuohon ja katsoa, että jos siitä edessä jotain tapahtuu, niin hän voisi siitä hyötyä tällä hetkellä, että hän ei nyt ole ihan iskuetäisyydellä itse tuosta.
Mä tykkäsin Lenni Mäkisen fiilistelystä tuossa pääsuoralla, kun kavereita tulee joka puolelta. Ja näytti vaan sinne ylös, että mennään. Ei tässä ole mitään hätää. Voit koputella siellä takalistaa. Hän ei ainakaan niin sanotusti TDK tipahda tästä ja nauttii kilvan ajamisesta. Juuri näin se pitää ollakin. Vähän katselee siellä taakseen, että jaha, puolitoista kerrosta matka maali. Vetteranta koputtelee, siitä antaa vauhtia. Mäkinen on siinä edessä, että anna vaan nää. Minä nautin. Vielä kun tullaan yksi kierros matkaa maali, pystyykö Lenni Mäkinen nousemaan erävoittajien joukkoon legendaarisessa Alahärmän kilpailussa. Vetteranta on eri mieltä. Niin on myös Oskar Ojala, lähtee kolme autoa rinta rinnan. Mäkinen katsoo viereen. Kuka sieltä tulee ykkösen? Katsotaan. Mäkinen pitää vielä tuon ensimmäisen mutka. On, tämä mutka pidettiin ja nyt tulee tämä kolmos mutka. Tässä pitää vetää luukku kiinni, se antaa mahdollisuuden muille. Mäkinen katsoo, että on pitkältä. Vetteranta yrittää tulla todella pitkältä. Mäkinen luukku kiinni näin. Vielä yksi paikka, mikä pitää puolustaa. Vetteranta joutuu katsomaan Oskar Ojalaa taakse. Nyt jos ei jää alas luukku auki, niin Vetteranta sinne tulee ja niin tuleekin. Nyt mennään rinta rinnan sillan alle. Siellä oli paikka. Mäkisen olisi pitänyt ehkä vähän enemmän puolustaa tuolta, mutta pystyy pitämään ykköspaikan joka tapauksessa. Mäkinen, Vetteranta, Ojala, Svaani, viimeinen mutka sieltä. Ja onko Mäkinen nousee Alahärmässä legendaarissa Mika Salo sirkuitissa erävoittaja. Sieltä tulee, mutta nyt on vielä suoran verran matkaa. Tässä on menty ohi jo ennenkin ja katsotaan. On se Lenni Mäkinen. Kyllä se tulostaululle lyödään. Onneksi olkoon. Mika Salo sirkuitilla voitto. Se on aina hieno hei verran. Joo, ja sitten Leo Laitinen pääsi tuohon ihan Aaro Häkkisen perään. Ihan ei kierros, kun olisi ollut, niin olisi varmaan yrittänyt ohitusta, mutta Laitinen hienosti sieltä viimeiseltä paikalta nostaa itsensä nyt sitten kuudenneksi. Se on kova veto ja katsotaan, Leo Laitinen pääsee starttaamaan vähän ylempää sitten finaaliin. Tämä on hänelle varmaan erittäin mieluisa homma. Teki hienon ajon myös tämä nuorukainen. 15 ohitusta, no, ei huono. Todella kova. Tes vaan tosiaan neljäs. Aaro Häkkinen viides. Leo Laitinen tosiaan kuudes. Urho Ristiniemi nousi kolmas ja seitsemäs. Max Löfgren 8, 4 sijaa ylöspäin. Topias Tajalmäki 9 ja Miska Leutonen 10. Tämän jälkeen Paavo Mäkinen hieno nousu 11. Niky Lehtinen 12, 6 sijaa ylöspäin. Justus Lauholoma oli se alussa se kaveri, joka joutui vähän antautumaan, nousi sieltä kuitenkin 13. Noe Soininen, 14. Leo Sandberg, 15. Onni Pitkänniemi, 16. Onni Kumpula, laite kunnossa hienosti, 17. Niklas Kangassalo, 18. Juhu Nieminen, 19. Ja sitten näitä Aapo Yläkojalla, Huuko Kahila siellä sitten epäonnen sotureita sieltä kuitenkin 20. 21. Lenni Mäkinen, Mika Salo-Sirkutin voittaja.